Tässä videolla me näytetään Villille, tai näytetään kaikkia trikkejä. Tästä se tuolta Villi vetää. No vedätte siitä. Sitten vetää tuolta. Tota ei oikein näkynyt. Tästä tuu vetää uudelleen. Vidi. Plus jos me saadaan 2 tilaajaa, niin Vili hyppää tuolta alas. Siis, kattokaa kun korkeata on. Niin, mut jos tulee 1 tilaaja, niin Vili hyppää tuolta liukumäen päältä. Joo. Ja, no niin. Nyt näkyy. Siitä vaan noin. Toi,